No niin, kolmonen finaali lehdistötilaisuus. Paikalla Hypolta Mirka Kilpijärvi pelaaja, Tero Niskanen päävalmentaja, Kätsiltä Lenare Sepko pelaaja, Mika Haakana päävalmentaja. Annetaan pelaajien kertoa ekaksi, pääsevät sitten lähteä suihkuun. Sitten otetaan valmentajien kommentit, eli Mirka voi aloittaa. Vapaa sana. Vaikka ehkä siltä näytän, niin ihan mahtava fiilis. Tosi hieno kausi. 2 tosi tärkeää pelaajaa poissa, mutta silti päästiin tähän. Totta kai se harmittaa, että viimeinen peli oli sit se peli, mikä hävitään. Mutta ei pois olla oikeasti ylpeämpi joukkueesta. Ihan loistava kausi. Ei kai sen enempää. Sanoit, että niin teillä onkin kaksi hukkupelaajaa poissa, mutta teidän joukkue on joka tapauksessa pelannut sen jälkeen näin. Toivottavasti voisit analysoida myöhemmin, mutta mistä se sitten johtuu? Siinä tilanteessa sitten kaikki muut nosti tasonsa, kun tuli se tilanne eteen. Ei ollut enää 2 niitä, jotka teki niitä ratkaisuja yleensä. Meillä on hirveän määrä huippupelaajia muutenkin kuitenkin joukkueessa. Niin se vaan nostettiin taas. Ja siinä vaiheessa tuli niin oikeasti ihan mieletön joukkueen henki mukaan. Meillä on ollut tosi hauskaa yhdessä. Et ehkä sekin harmittaa, että ei olisi halunnut, että tämä kausi tästä loppuu. We won championship. Yeah. So happy once again. Okay, about the game, I want to say first about all finals. Hypo was really good opponent. There was fighting in every game, so it was interesting and tough finals. About today's game, I think we analyzed these first 2 games and mistakes what we was doing before we took away, and we had really good shooting percent, definitely 2-point shots and 3-point shots. So yeah. That's it. Yeah. Okay. Definitely this was the easiest game of these 3 games. What happened? It's of course it's easy to play when you're plus 20, but anyway, beginning of game was kind of tight, and we was fighting for every ball. Yes. So it was 7-7 and then you took it maybe 12-0 or something like that. 14 on 14. Yeah. But what happened at that moment? I think we found the key. We was running really well in offense. We was defense helping each other really well. So few fast breaks, good shots, open shots, and from this we got a good lead. And then in the third quarter, when we started, people tried to come, but it was your show at that moment. Thank you. Yeah, but Again. But first it was Chandra, then Sandra, and then you in every period. I think our team also good that we don't have just 1 or 2 players. We have many players who can take lead of game, who can take role. So and in every game it's changing. It's not just 1 or 2 players. So if one doesn't shoot so well, other ones can take. So what about the whole season? What do you think about that? Very hard national games and really good season. Yes. Almost perfect. It was really interesting season. It was really nice to try our team abroad. So now we know on which level we are, and I think we had really good games for first year. It's really good Which level result. you are? Which level you are now? So we can play abroad. Some other leagues try and not afraid. And here in Finnish league, it's
definitely helping to be in shape, in good shape. And now you are celebrating. Let me go. How many days? Tell me. Hey, come on. Ask me on next. After Next Wednesday. Just 1 or 2 days. Okay. It depends of coach. depends on goals. No. What he will say. Pitkä happu tulossa. I think we got day off. Monday, Tuesday at least. So 5 years ago it was 10 days, so now it's... Now, come on. Tästä tulee hyvä kuva nyt, että tiistain reenit. Joo. Kesäkuussa jatkuu. Sinne asti aikaa. Oh, yeah. Ehkä. Joo. No niin. Siis oikeesti nyt on kesäkuussa jatkuu sovittu. Joo, ei nyt ainakaan alkuviikosta jatku. Eikä tässä ole nyt kellään sopimuksia eikä muuta. Niin. Silloin ne varmaan yleensä jatkuu. If you compare these gold medals, how do you feel? Where do you put this one? Compared to what? The first one is usually the Swedish one. Swedish? Gold medals, 2010 championships. Oh, Which one is best? How do you feel this one? I think this year was a little bit different because we had a lot of over half of our team was new players. So we was kind of building also new team, and I think we did really good job, all players. So everybody had all role on court and outside of basketball. We also had like a lot of fun, and I'm really enjoyed this year. And I'm really like. What about the national team? Finnish passport? I don't have Finnish passport. I have Russian nationality. Yeah. Somebody has talked about that with anti-cheating and Yeah. you know that. Yes. I got I got invitation to the national team, but it was in the middle of season. But I couldn't say yes because first of all I don't have Finnish nationality, and second we was playing in Finnish league and then we was playing abroad, so it was really difficult. I wasn't sure if I can bring to Finnish team what they want, what they expect from me. You get invitation from Pekka Salminen this year or before. Niin on siitä ollut puhetta ja Pekka kyllä kesällä, eikö hetki onko kesä vai syksyllä? Alkusyksystä otti, ennen kautta silloin oli puhetta asiasta ja ilmeisesti otti yhteyttä. Sun pitää Pekalta nyt varmistaa nää vielä. You have played in national team in Russia. When I was a junior. So How old? 16 about, but yeah, I could play if I get Finnish national. Joo, FIBA on vähän höllentänyt niitä, siis käytännössä saa olla yksi pelaaja ainakin saa olla. Ja nähdään nyt siis monessa maassa Kreikat ja ei Kreikat tai sanotaan Makedonia, on monia maita, jotka vaihtaa joka vuosi melkein yhden pelaajan sinne, siis jenkkejä, jotka ei koskaan asunut edes maassa. Et niinku nykyään on helpompi, että sanotaan 6-7 vuotta sitten se varmaan olisi ollut tiukempi, että nykyään se ilmeisesti on mahdollista. And you wanna do it? What? You wanna do it? Play in Finnish national team? I'm not sure. Definitely. You get a child, you get a husband. So it's very simple. You can go at the police station and get a passport. Oh no, I didn't have like Finnish language exam. But you're not sure yet. Okay. Okay, thank you. Okay, thank you. Mietteet pelistä. Mietteet pelistä. No, 2 ekaa peli oli meiltä hyvin, että tänään ei ihan päästy sille tasolle, mitä niinku oli odotusarvot, että oli niinku hyvä fiilinki eilen ja käytiin peliä vähän läpi tai 2 edellistä ja se nyt jostain syystä ei riittänyt. 7-7 saakka oli oikein hyvä niinku mielestäni tilanne, että okei, pari helppoa menetystä siinäkin, mutta semmoinen
fiilis oli, että tää on ihan hyvin hallussa, että ei mitään ongelmaa, mutta sitten tuli tuo aika pahakin 14-0 rani ja sitten me vähän ehkä lamaannuttiin siitä turhan paljon ja me ei saatu hyökkäyksessä aikaa. Toki niinku Catsi puolusti hyvin, mutta kyllä mä silti näen, että meillä oli mahdollisuuksia tehdä ihan koreakin sieltä. Mutta ei vaan nyt mennyt sisään ja sitten se oli vähän turhan isossa repessä se ero siinä sitten. Se on aika vaikea nousta edelleenkin Catsin tasosta joukkuetta, vaikka me ollaan muutaman kerran sieltä noustukin, mutta nyt kun mentiin yli 20, niin ei se mikään helppo tehtävä ollut. Mutta niin kuin monesti sanottu, tämä joukko on kyllä taistellut tässä läpi kauden ja kyllä mun mielestä annettiin hyvä vastus Catsille tässä finaalisarjassa. Että vähän harmittaa se Hyvinkään tappio jatkoajalla, että sieltä olisi pitänyt saada riipastua se voitto mutta se nyt jäi tällä kertaa tämmöiseksi. Onnittelut Catsille, että 5 Suomen mestaruutta taas putkeen. Niin ihan hyvin tehdään asioita siellä, että kaikki kunnia heille. Niin kyllähän se oikein joukkueet oli, jos katsoo Uimaa ja fyysisesti semmoinen kova tappelija, mutta oli tehdä kovin vastustaja. Niin teillähän oli siinä alussa tosiaan hyvät mahikset, toki Tukkanen meni vaihtoon, sitten tuli nämä teki vähän pojoja. Mutta niin kuin sanoit, teillä oli kyllä heittopaikkoja, mutta tämä heititte ihan luokattomasti. No suomeksi sanottuna joo, oli aika luokaton heittopeli, mutta ei, en mä tiedä mistä se johtuu, että jännittikö vaikka eikö, mutta ei pitänyt olla mitään sen suurempia jännityksiä. Tiedettiin, että voitolla jatketaan Hyvinkäällä ja se oli meidän tavoite saada sinne 1 finaalipeli lisää ja tappioon lähdetään kesälomille ja edelleenkään meillä ei ollut mitään hävittävää tässä sarjassa. Vaikka sanotaan, että kilpaurheilussa totta kai niin harmittaa viettävästi tämä tappio ja viimeisessä pelissä varsinkin, mutta uskon, että tämä niin hopea kirkastuu tässä tulevina päivinä vähän enemmän ja ehkä vähän myöhemminkin, että pitää olla tyytyväinen ja edelleen Catsi oli parempia. Tulos kertoo sen tulostaululta. Siinä on hirveästi enempää jossiteltavaa sitten asian suhteen. 3-0 hävittiin otteluvuorta ja se oli siinä. Mitä sitten, jos ajattelet niin kokonaisuutta, Cats on nyt dominoinut, mitä teet? Siis tuo jännittäminenhän ei voi olla mahdollista, koska sulla on tuolla maajoukkuepelaajia ja Tukkasia ja Espanjan liigavoittajia ja muita, niin tavallaan niin se, mikä se on, mitä teille jää nyt vielä, miksi te hävisitte? En mä osaa nyt analysoida, ehkä pitää katsoa penkin varmaan tai jotain, mutta vaihtoehtoja sieltäkin, että mitä pelin sisällä. Kyllä se totta kai ei ehkä jännitä, se on ehkä ollut väärä sana, mutta ei noin nyt niin hirveästi ole pelannut kumminkaan näitä finaaleja sit loppupeleissä. Että vaikka on kokenut, mutta nyt ehkä sitten vaan sattuu vaan heikompi peli tähän vaiheeseen. Edelleenkin mä sanoin, että mun mielestä me oltiin hyviä ekassa ja tokas pelissä, että kyllä Catsi joutui oikeasti koville siinä. Tänään nyt ei joutunut, että tänään oli heikko peli. Jos ihan yleistää kauheasti, niin voi sanoa, että siis Catsilla on kuitenkin niinku jenkit on kovalla tasolla, Lena on kovalla tasolla. Kyllä, no, siellä on neljä niinku ammattilaista ja hyviä suomalaisia siihen lisukkeena, totta kai mun mielestä ehkä pitäisikin näkyä tuossa niinku ottelun lopputuloksessa, mutta meillä on äärimmäisen kokeneita pelaajia, niin kuin sanottiin, ja tälleen, mutta se nyt ei vaan riittänyt. Eli ihan lopuksi, onko tämä Jaelin, onko se Paski tai joku sellainen nimi? Siis Barcelonassa. Se on Katalan, joo. Hän tuli niin kuin aikaisemmin. Helsingin yliopistolla tuli. Joo, Helsingin yliopistolla tuli. Vaihto-oppilas niin sanotusti. Vaihto. Kiitos. No niin, sitten Mika. Joo, ensinnäkin niin pitää kiittää Hypoa niin todella 3-0 meni sarja, mutta kyllä 2 ekaa peliä oli, niin kuin tuossa on puhuttukin moneen kertaan, niin oli tosi kovia. Ja ekas pelissä meillä oli aika heikko esitys täällä, monella osa-alueella tehtiin paljon virheitä. Mutta toisessa pelissä eritoten, niin mun mielestä molemmat joukkueet pelasivat todella hyvin.
se oli hyvä peli meiltä ja tuntui, että aina Hypo iskee takaisin siinä ja muuta. Et se oli mun mielestä tosi hyvä korispeli. Ja kunnia vastustajalle. Luottavan olo oli tänään silleen, että tässä jotenkin niin tuntui vielä entisestä joukkue hitsaantui siitä torstain voitosta ja kun katsoi videolta peliä ja sitä pelissä nyt ei huomaa miten penkki eli siinä pelissä mukana ja minkälaista se meininki oli siinä, niin kun katsoi sitä jälkikäteen, niin sen jälkeen oli aika luottavainen olo tähän, että se niin vielä yhdisti tätä porukkaa. Ja niin kuin Leenakin sanoi tässä, että jokainen pelaaja tässä Lasken Lotto Hämäläinen nyt tässä oli harmittavasti kevään pois, mutta 12 pelaajaa, niin se esimerkiksi mitä Miina Lapila läpikauden ollut harjoituksissa on joka päivä peliaikaan vähissä. Laura Juhola tuli mukaan, niin hyviä Laurankin kohdalla, että hyvä pelaaja, mutta niin tuli aika myöhään mukaan, niin sitten tällaisissa peleissä on vähän on niin vähän yhteisiä kokemuksia, mutta se, että miten meidän harjoittelun taso on noussut, kun nämä pelaajat ja miten ne on harjoitellut, että meidän harjoittelun taso joka päivä 5-5 on erittäin korkea tasolla ollut nyt viimeiset 2 kuukautta, 1,5 kuukautta, kun ollaan menty täällä kokoonpanolla. Että se on niin kuin, jokaisella, niin kuin Leena sanoi, että jokaisen pelaajan rooli ja jokainen on niin kuin hoitanut homman viimeisen päälle eikä mitään, vaikka harmittaakin joskus, että ei tule peliaikaa, mutta se ei ole näkynyt millään tavalla ja se on myös silloin aina hyvä merkki, että sit on mahdollisuus voittaa mestaruksia. Se on yksi asia, tuli mieleen kun Leena mainitsi siitä tuossa. Peli tänään oli tasapainosta, mun mielestä se torstainakin pelattiin hyvin. Tänään ehkä saatiin tarkennettua muutamia asioita, saatiin vähän paremmin puolustettua Koriläjö ja Mäkitalon ja saatiin vähän kontrollista aikaisemmin ja sitten pelattiin ne tilanteet ihan kohtuullisen hyvin. Joitain tuli ja olisi voinut ehkä tulla muutama enemmänkin, että oltiin vähän niin sonnekkaita, että meni ohi alta, mutta kaiken kaikkiaan tämä oli silleen, että oli tasapainoinen esitys meiltä ja sitten ehkä ei ollut ihan semmoista heittopäivää nyt Hypolla kuin mitä oli niinku, varsinkin torstaina tuntui, että aina tulee kuitti, vaikka niin teet mitä. Paljon onnistui, 17 syöttöä, 10 menetystä, niin se on kyllä suuri ja se on niin sellaista, mitä se pitäisi olla ja mitä se Kätsilä on viimeiset vuodet ollut. Ja mitäs muuta. Mut joo, siis hieno peli ja hieno, että pystyttiin. Kyllä se niin tietysti iso asia oli, että pystyttiin selviytymään siitä jatkoajasta silloin torstaina, että kun viimeisen sekunnin 3 tulee, niin moni joukkue siinä olisi taittunut, mutta kyllä se oli sellainen henkilön boosti mun mielestä tässä, että vielä niin yhtenäistä joukkuetta ja se oli tosi luottava mieli tänään, tuli hallille. Mitä sun mielestä tuossa Leenakan käytiin, niin on tällä kaudella tapahtunut kauden aikana, kun tätä yhtiöä joukkueessa? No ensinnäkin tietysti pelejä on ollut vähän enemmän. Pelimäärä sinällään ei ole mikään mieletön, että 40 vähän yli, mutta tietysti paljon kaksoiskierroksia. Ja sitten tuli maaottelutauot, oli vielä nyt pari viikkoa vei sekä marraskuussa että helmikuussa, niin sitten tavallaan ne on ollut aika tiiviit paketteja sitten. Just peräkkäisenä päivinä on ollut paljon pelejä. Ja tosi hyvin selvittiin ennen joulua siitä, että saatiin tämä kotietu. Meillä oli 18 peliä runkosarja ennen joulua 24. Et se oli tosi hyvä suoritus, että selvittiin siinä yhdellä tappiolla se syksy. Ja nyt sitten kotietu on näissä. Kansainväliset pelit paljon oppia on aina monesta asiasta. Kulttuuri. No tänään täytyy sanoa kyllä, että Hyvinkäällä on kyllä mahtava meininki tällä hetkellä ja siis hieno tänäänkin oli taas hieno tapahtuma. Mutta siis kulttuuri hieno tuolla Baltiassa. Lainarvostus on ja keskinäinen kunnioitus on täälläkin on hieno, mutta se, että se on niinku tosi kova siellä, huokuu kaikesta. Niinku. Ja sitten semmoinen niinku oppi tavallaan esimerkiksi Riikaa vastaan, joka nyt on ihan Euroopan hyvänä päivänä voittaa melkein minkä joukkueen tahansa varmasti kotona niin niistä oikeastaan se, että jos teet jonkunkin pienenkin tilankäytön virheen tai joku pelaaja on metrin väärässä paikassa, niin se yleensä tarkoittaa sitä, että se tilanne menee ohi. Niin joissain peleissä Suomessa, en sano, että tässä finaaleissa kyllä, nämä oli kyllä varsinkin 2 ekaa niin kova, että ei tässäkään saanut niitä anteeksi, mutta niissä useissa peleissä niin se on niin tosi karvaa, kun nauhaat katsoa, että se tilanne tavallaan menee, jos joku tekee metrinkin virheen tilankäytössä jommaskummassa päässä tai jossain joukkopuolustuksessa 5 pelaajasta joku tekee jotain, niin yleensä soi. Et silleen se on hyvin opettavaista, että vaikka se on välillä raakaa ja muuta, mutta se on tosi opettavaista
siinä. Ja kaikilla tavalla pelaajille ja valmentajille ihan siis mahtava hommahan tää on ollut. Ja toivottavasti tulee jatkoa, nyt en tiedä mitkä on suunnitelmat. Eikä nyt ehkä jaksa sitä ihan hirveästi. Just tänään nyt miettiä, mutta siis toivotaan, että tulisi jatkoa. Sulla oli pelaajilla tänään kyllä aika täydellinen esitys sinänsä oli. Joo, oli siinä. Kyllä se oli erittäin hyvä niinku, parannettiin niitä asioita, mitä tuossa käveltiin eilen paljon ja kaikella tavalla. Sellainen rauha ja tasapaino siinä oli koko ajan siinä tekemisessä. Aina tulee jotain huonoja hetkiä, mutta oli se loistava esitys. Niin kuin oli vuosi sittenkin tässä katkaisupelissä, että Kuiman vastaan oli hieno peli. Sano nyt sinäkin vielä lopuksi, mikä näistä on ollut makein? Aika vaikea sanoa. Se on, ensimmäinen oli tietysti, sitten oli 3-2 oli Kuiman kanssa, hävittiin eka peli kotona, että se tuli tietysti aika vaikea. Mutta kyllä tää nyt esimerkiksi niin torstain pelin jälkeen, niin kyllä olisi todella hyvät maistus ja voitto. Aika vaikea nyt on arvioida. Sitten apuvalmentaja oli Sopasen kanssa 2010, niin se oli siis semmoinen tietysti koko seuralle, kun se vihdoin tuli. Niin se oli ehkä semmoinen kanssa myöskin jäänyt mieleen. Mut. Ja sitten vielä täytyy sanoa, että nyt tässä on apuvalmentaja ollut Jaakkolan Petri ja sitten muu staffi, niin erittäin hyvää työtä ja joka päivä, mutta nyt, niin kuin esimerkiksi nytkin tuolla Hyvinkään pelissä niin tuli idea siitä esimerkiksi miten saatiin viimeinen peli purettua palloskriiniin, tuli idea, erittäin hyvä idea, sama Huimaa vastaan tärkeällä hetkellä takaovipeli, niin Vaskilta tuli idea siihen, että tosi tärkeitä niissä tilanteissa, että yksittäisiä tilanteita, mutta tietysti päivittäinen työ on ihan äärimmäisen hyvä myös. Totta kai niin kuin ihan todella ammattimaisesti hyvä, mutta tämmöisiä myös niin välieräsarjassa ratkaisuhetkillä ja nyt torstain pelissäkin niin kuin tuli todella hyviä ideoita, että iso kiitos niin kuin koko staffille ja eritoten, niin kuin, että Vaski on tehnyt ihan loistavaa työtä.